3 kertaa 20 minuuttia salibändin viihdettä edessä. Tervetuloa mukaan. Alitupa pallossa. Kuuluu tähän Jospan kakkoskentälliseen. Sitten tulee terävä laukaus Miika Kososelta ja Kosonen täräyttää ottelun avausmaalin, kun peli on pelattu 4-0-9. Kentän alakerrassa ja nyt pallossa Petri Väänänen. Todellinen Jospa-legenda. Sitten tulee pelata juurikin tälle legendalle, josta puhuttiin. Petri Väänänen. 325 liigapeliäkin Väänäsellä vyöllä ja iskee kauden 6. osumansa. Tää Korpiniemelle. Korpiniemen laukaus epäonnistuu. Sitten jälleen Korpiniemi. Huovinen ja hienosti pelataan Jere Sivoselle paikka ja OIF-puolustaja ei tältä paikalta erehdy. Hän kaventaa lukemiksi 1-2, kun ottelua on pelattu 25-53. Ja tässä syntyy samalla Atte Huovisen, hyvä yleisö, 500 tehopiste Inssi Divarin historiassa. Ja siitäkös kotiyleisö riemastuu. Väänänen heittää toiseen laitaan. Hiltunen. Laukaus ja pallo on maalissa. Mikko Lähde laukoo ja en ole aivan varma, onko siellä Väänänen mailoineen välissä. Hyvin pyörii pallo nyt Mustila, kunnes sitten saa Berghem pallon ja Berghem täräyttää vähän yllättäenkin pallon reppuun. 3-2 kavennus syntyy. 1-2 yllättäen. Joel Berghem, jolla on ollut hieman flunssa poikasta, näyttää, että eipä tässä paljon flunssa paina. Lapa on kuumana ja Hämäläinen. Ei pidä Jospa kiirettä. Pitää palloa hallussa. Sitten pelataan taitavasti keskelle, jossa on Lauri Piironen valmiina ja Piironen pääsee siitä keskeltä iskemään pallon maalin. Eetu Lehtiniemeltä loistava syöttö ja Lauri Piironen kiittää. Jos joskus aikaisemmin totesin, että meno on kuin hidastetusta elokuvasta, niin samanlaista on kyllä edelleen. Ja ei tämä kyllä aina semmoista salibändin viihdettä ole, jos pidetään puoli minuuttia palloa lavassa. Huovinen saa pelattua Korpiniemelle. Korpiniemi Kuitunen. Huovinen. Korpiniemi on maalilla ja nyt on pallo myöskin maalissa. Patrik Korpiniemi. Eilen 2 maalia ja vihdoin se osuu tänäänkin. Tuli kuuma OIF:n kovin pistenikkari onnistuu myös tänään ja tuo kotijoukkue OIF:n 1 maalin päähän. Kuituselle syöttää hieman karka, mutta pallo pysyy kapteenilla. Kuitunen Huoviselle. Korpiniemi. Ja Korpiniemi painaa! 4-4 ajassa 59-23. Patrik Korpiniemi eilisen tapaan toinen osuma tähän 3. erään ja näin on kotijoukkue. Tullut kuin tullutkin. 2 maalin takaa jo asemasta viimeisessä erässä tasoihin. Ikonen on tässä pallossa välissä ja näin lähdetään pitkän kaavan kautta tänään ottelua ratkomaan. Jos Freudenthal onnistuu, niin ottelu on sillä taputeltu. Freudenthal liikkeellä. Nouseeko hän pelin sankariksi? Kyllä nousee! Oskar Freudenthal ohittaa Mikko Rauman ja näin 2 pistettä jää tänään kotijoukkue OIF:lle. Sipoosta lähtee Jospa 1 pisteen kanssa.